Moikka kaikki! Ja tässä videossa tämän aihe on, että mä kerron vähän ärsyttäviä asioita mun siskosta ja teidänkin pikkusiskorukset ehkä tekee näitä. Ja ensimmäinen ärsyttävä asia tuleekin jo tässä. Äiti, muistakin sitten katsoa, että noi hedelmät on mun ja iskä tai Maisa ei saa syödä niitä. Joo. Älkää säkään sit syö niitä. Onpas hyvä ohjelma. Mun tekee kyllä mieli hedelmiä. Mä nyt lähden töihin. Okei. Mun on aika lähteä hakemaan hedelmiä. Hedelmät. Herkullisia voisin ottaa paljon. Mä tiedän kyllä, että nää on roosan, mutta ei se voi mulle suuttua. Mä oon sen pikkusisko. Kyllä munkin pitää saada hedelmiä. Itse asiassa ei se voi suuttua, jos mä otan koko lautasen. Otan sen koko lautasen. Laitetaan nää takaisin. Nää tippuu. Nyt ne tippuu maahan. Voi vaikka. Nom. Onpa hyviä, mutta nyt kun mä oon syönyt kaikki, tai siis en vielä, mutta sit mä lähden puistoon, ettei Roosa huomaa mitään. Piilotetaan toi lautanen ainakin. Nyt mä syötän viimeisen ja sit mä lähden puistoon, kyllä. Joo. Mä lähden nyt puistoon Pihlankaa, et heippa, mä lähden nyt. Okei. Roosa, mä menen tekemään ruokaa. Joo. Roosa, söikö ne sun hedelmät? En todellakaan. Ihmetsi on tapahtunut, missä ne on? Mitä ne on käynyt? Mitä? Missä ne on? Onks ne jääkaapissa? Ei ne ollut, mä katoin. Hetkonen. Siis Maisan sängyssä on mun hedelmälautanen. Maisa! Iskä, Maisa on syönyt ne ja äitin piti muutenkin vahtia. Ois sanonut nyt, että se... Missä se on? Se meni sitten ei. Mut ois edes sanonut, että mä tuun sinne. Tai niinku, ois edes sanonut, että niinku... Mä tuun nyt vahtiin näitä hedelmiä. No joo, mut mä teen nyt sitä ruokaa. Ja seuraava tuleekin jo tässä. 1. Mä voisin tehdä pikku pränkin Roosalle. Käydään tekemään. Valot päälle. Noin. Sitten herättämään Roosaa. Kouluaamu! Helätys! Kouluaamu! Lopeta koulualkamista huomenna! Anna mun nukkua. Ups. Oli virhe. No kyllä mä sen nyt oikeasti tiesin. En mä saa enää unta. Sekin kakalamppu tänne. Sun takia mä en sano enää unta. No kuule. Sekin pikku kakkahousu. No kuule ihan sama, koska mä en muistanut. No niin varmaan. Mä kuulin, kun sä sanoit sun pikkusena ärsyttävällä kimeällä äänellä, että no oikeesti mä tiesin sitä kouluakaan huomenna. No ihan sama. Lopettakaa nyt toi tyhmä riitely. Ja seuraava on tosi ärsyttävä. Mun pitää pänttää tähän koko päivä, kun tää on jo huomenna. Miksi ei opettaja kertonut ennen tätä lomaa? Tää on niin vaikea tää biologian koe. Jipi, leikitään leluilaa. Potkitaan palloa. Potkitaan palloa. Jipi! En mä jaksa. Roosa, voiko sä leikkiä munkaan pandalla? No en todellakaan. Mä koitan harjoitella mun vaikeaseen biologian kokeeseen. Joten oisinkin ääliä hiipaa. Mitä puhun noin, mä kerron iskälle. No onpa pelottavaa, että sä kerrot iskalle. Iskä!
Roosa kiusaa mua. Se ei halunnut tulla leikkimään mun kanssa tuolla pandalla ja se sanoi mua ääliöksi ja... No voi Maisa kuule, se siihen, koittaa lukea siihen vaikeaseen biologian kokeeseen, silloin se ei huomannut. No mut voiko sä sitten leikkiä munkaan pandalla ja potki ulkona palloa ja rakentaa noilla palikoilla ja kaikkea muutakin, soittaa leikkipuhelimella ja kaikkea. Voi Maisa, minun pitää lähteä nyt töihin. Mutta äiti tulee kohta töistä. Otan kyllä äiti leikkiä munkaan. Ja tässä oli tämä tosi ärsyttävä asia. No on nämä kaikki tosi ärsyttäviä, mutta ja nyt tulee maailman ärsyttävin. Iskä. No voisiks mä please saada napakorun tai nenäkorun tai rustokorviksen? No, en mä tiedä niistä mitään, kysy äitiltä. No äiti. No mitä Roosa? Mä kysyin tätä jo iskalta, mutta se sanoi mulle, että ei se tiedä näistä mitään, että kysy äitiltä. Niin saisinko mä please napakorun, nenäkorun tai rustokorviksen, please. No, mä juttelen isäsi kanssa. Ehkä saan, jee! Mä oon miettinyt, pitäisikö antaa sittenkin sille Roosalle se napakoru, rustokoru tai se nenäkoru. No mun mielestä, en mä niistä tiedä mitään, mutta jos ehkä sitten kun se täyttää 18. No, on se ihan hyvä vasta 18-vuotiaana, koska silloin tietää niistä paljon enemmän kuin minä. No, en mä muista. No, oliko se 7? Oli, niin 7 ikäinen tiedä. Roosa, me ollaan päätetty asia, tuupas tänne. Ehkä saan. Saanko? Ei vielä, vasta 18-vuotiaana. Niin me päätettiin, että silloin kun sinä tiedät enemmän niistä, kun olet vasta 7, niin silloin se ehkä ne on parempi sitten 18-vuotiaana. Millalla ja Sonjallakin on ne napakorut ja molemmillakin on rustot ja Millalla on nenäkoru. Niillä ei sille nyt voi mitään, koska niillä on eri vanhemmat, niin niillä on semmoitteet säännöt ja meillä on tämmöitteet säännöt, niin sä oot vasta 18-vuotiaana. No haistakaa pieru. Miksi tyhmät vanhemmat? Iskä, mä oon ajatellut, että voisiko mä saada semmoinen söpön pienen koiranpennun, koska no niin, voisinko? No itse asiassa tuo on aika hyvä idea. Mä menen juttelemaan äitisi kanssa. Hei Mia, toi Maisa kysyi, että saisiko se sille itsellensä sellainen pienen koiran, että se on sellaista miettinyt. Mun mielestä se kuulosti tosi hyvältä idealta, että pitäisiköhän. No mun mielestä se on ihan semmonen ihan kiva ajatus, että Maisa saisi koirakaverin ja se olisi ihan kiva, koska Maisa on välillä semmonen yksinäinen, koska ei toi Roosa enää suostu leikkiä barbeilla. Niin no, jos hankitaan sille, että mä tuon sen sitten ylihuomenna, kun mä tuun töistä. No joo, käyhän se. Mä käyn hakemassa tarvikkeita sitten, vaikka jonkun pedin tai jotain. Ei kerrota vielä Maisalle, kerrota vasta sitten ylihuomenna. Juu. Saankohan mä sen koiranpennun? Mä toivon tosi paljon. Tässä on nyt nää ja huudetaan se tänne. Tytöt, tulkaa tänne. Tai siis Maisa, tuuppas käymään. Mitäköhän asia mulla on? Ja pistä silmät kiinni, kun oot tullut portaat alas. No mitäs nyt? Ja mene istumaan sitten siihen ja avaa sitten silmät. Koiranpentu! Tässä on myös koiralle tarvikkeita. Ai niin, ja myös tämmönenkin. Mitäköhän siellä on? Mitä? Siis onko toi vaan Maisan? No, me
ajateltiin, että kyllä se nyt Maisan on, koska Maisa on välillä vähän yksinäinen, kun sinä et leiki sen kanssa enää barbeilla. No ihan epäile, mä en saanut edes napakorua tai rostaa tai nenäkorua. Ihan tyhmät vanhemmat tolleen tekee, että sä niinku isomman asian kuin joku napakoru tai nenäkoru. Niinku koiranpentu. Toi oli jo ärsyttävin, mutta seuraavaksi on aika sika-ärsyttävä. Tytöt, tulkaa katsomaan, täältä tulee Risto räppääjä. Mulla on se eka paikka. Ei kun mulla! Ai vitsi, mä oon pakko kerätä. Ei se voi mua enää ohittaa. Mitä sä oot siinä? No kun mä olin niin nopea apina. Noista pylly, mun pitää seistä. Tää on mun oma paikka aina ollut, että älä valita, sun on aina toi äitin istumis, missä se nyt istuu siis. No niin, ja tässä oli nää todella ärsyttävät asiat pikkusiskoissa ja pikkuvelissä ja muissakin sisaruksissa. Ja niin, no se, eiköhän se oo moro.